Minä olen Nelli-Maria Sarasmaa ja olen Metropolian ammattikorkeakoulun opiskelijakunnan hallituksen jäsen. Ja tänä vuonna minä vastaan liikunnasta. Liikunnan vastuulla on ollut myös tänä vuonna järjestää Metrosport-tapahtuma. Metrosport on Metropolian ammattikorkeakoulun lukkauden avajaistapahtuma, joka on liikunnan ja hyvinvoinnin tapahtuma. Metrosport järjestetään niin opiskelijoille kuin henkilöstölle ja pääasiassa Metropoliassa toimiville henkilöille. Ja nyt tähän yhteyteen haluan mainita yhden merkittävän asian, eli Metropolian, Haaga Helian ja Laurean strategisen liittouman, jonka toiminta on jo käynnistynyt ja jonka keskiössä ovat opiskelijoiden oppimismahdollisuuksien laajentaminen, yhteistyö tutkimus-, kehittämis-, innovaatiotoiminnassa ja sitten koulutusviennissä. Ja nyt opiskelijoiden näkökulmasta tavoitteena on 2020 vuoteen mennessä se, että me avataan meidän kolmen korkeakoulun koko opiskelutarjonta teille. Ja teidän on siis mahdollista sitten silloin valita opintoja vapaasti. Mun nimi on Hanna Huumanen, toimin Metkan liikunta-asiantuntijana. Ja tänään täällä panelisteina mun kanssa on perussuomalaisten kansanedustaja Simon Elo, joka on myös eduskunnan peliklubin puheenjohtaja, Vantaan kaupungin liikuntapäällikkö Leena Rusanen ja Opiskelijoiden liikuntaliiton varapuheenjohtaja Marjukka Mattila. Tervetuloa panelistit. Mikä tää on? Onko tää Myyrmäki vai mikä teidän koulun nimi on? Metropolia! Metro joku nomia. Kyllä! Mitä mieltä?